Siinä menee 2 tuntia. Joo, me tullaan... Se koska se oli... Se sanoi, että se oli jossain... En tiedä mihin sä sanoo olevansa. Mä en tiedä mitä sanoo olevansa. Löi. Monta kertaa. Oi suolta! Hää! Hää! Lyö vaan! Mä katson toinen jätkä. Kesko saattaa pois. Lopeta sit! Ei kannat mäiskiä, hei. Eikö lopeta sä? Otaks ihan rauhassa kaikki? Lopetaks sä? Pitää. Jos sä rupee lyömään, niin